niin, nyt tää sit kauan odotettu videopostaus piti tehdä tää uudestaan, kun noi vastaukset oli jo vähän muuttunut ja sieltä se Annika ranaa tänne meidän luokse. Ja nyt kun odotetaan toi Annika tuolta, niin mä voin aloittaa tällä ekalla kysymyksellä, eli onks meillä YouTube-tilejä? Meillä on no tohon Gmailiin tietysti tulee aina automaattisesti se, että sä pystyt sillä YouTubessa niinku lataa videoita ja sit meillä on yhteinen YouTube-tili, joka on niinku lähinnä blogia varten. Sitten meillä oli kysymys, että ollaanko me parhaita kavereita. Niin, siis me ollaan toistemme parhaita kavereita, tai siis niinku me kuulutaan toistemme parhaisiin kavereihin. Niin. Eli lähes. Joskus saattaa olla silleen, että me ollaan vihamiehiä ja joskus taas voidaan olla ihan pestiksi. Se riippuu ihan päivästä. Ja ollaanko me tehty tallitöitä ja halutaisko me? Mä oon tehnyt vaan leirillä ja kyllä se mun mielestä olisi ihan kiva tehdä niitä tallitöitä. Joo, mäkin oon tehnyt leirillä ja sit mä oon pari kertaa tuolla meidän tallilla putsannut kamunboksin. Ja oishan se ihan kiva tehdä. Sitten, että onks Ville meidän mielestä kiva, niin ainakin esteillä se on tosi ihana. Karsinassa saattaa olla vaan vähän äksy, mutta on se ihan kiva. Vähän kenkkuilee, on se ihan kiva. Justin Bieber vai One Direction? One Direction. 1D. Sitten mitä muita blogeja me tietää noilta muilta erttiläisiltä, niin ainakin on Hennan blogi ja Nasun blogi. Sitten muut on jo lopettanut tuolla Ertillä, että kenellä on noita blogeja. Sitten kiusataanko me usein toisiamme? Aika usein. Härnätään. Se on sellaista pientä härnäämistä, ei mennyt oikeasti kiusata. Sitten onks Jonna meidän mielestä mukava? Ja on. Se on ehdottomasti mun lemppariopettaja. Joo. Lempi TV-sarja. Mä en katso telkkaria, mut no kyllä mä sitä niitä selviytyjiä katoin, mut nyt kun se loppui, niin en osaa sanoa. No, mä katon ainakin Olipa kerran on tosi hyvä ja sitten mä kans katoin Selviytyjiä. Toivotaan, että tulee kohta uusi kausi. Niinpä. Sitten millaisia hoitajia meidän tallilla on. Niin mun mielestä kaikki on tosi mukavia. Että niinku me uskalletaan kysyä isommilta ja ne pienemmät uskaltaa tulla myös kysymään meiltä. Ja sit uskaltaa aina puhua toisilleen, että kaikki on tosi mukavia. Hyvä ilmapiiri. Sitten miten Bellaa pitäisi ratsastaa? Tää on vaikea kysymys, vaikka mä oon nyt Bellalla aika paljon mennyt, mutta koska mä en osaa sanoa tällä hetkellä vaan, että miten sitä pitäisi ratsastaa, että voidaan ehkä joskus pistää video, kun mä ratsastan sillä, niin sitten ehkä näkee, mitä mä duunaan siellä selässä. En nyt tiedä, meneekö se oikein vai ei, mutta... Sitten oli kysymys, että keitä me hoidetaan ja ketä me ollaan hoidettu. Niin mä hoidan Kamua, Spottia ja Urpoa ja mä oon hoitanut Kamu, Spotti, Urpo, Fille, Prinssi. Mulla on nyt Toto ja mä oon hoitanut Falko, Ressu, Doris, Pätkis ja Toto. Ja millainen alkuverkka kisoissa pitäisi olla? Sellainen, että saa kaikki avut läpi ja saa verkattua kaikissa askellajeissa Ja joku etekkä. Ja no silleen, että saa sen rentoutumaan ja hyvin avuille. Siinäpä se. Sitten käytetäänkö me meikkiä tai hajuvettä? Niin no ripsiväriä mä käytän ja joskus harvoin ehkä saatan pistää hajuvettä. Mulla on pelkkä ripsiväri. Ja sitten, että mitä meistä tulee isona? Mä en ole nyt ihan niin pitkälle vielä edennyt, mä elän hetkessä välillä. Mutta toivottavasti joku hevosalan ihminen. Mä toivoisin, että mä saisin pysyttyä niinku hevosten kanssa tekemisissä mahdollisimman pitkään. Ja sit mä haluaisin myös, että musta tulee matkaopas, mutta kun mä en osaa kieliä, niin se voi jäädä haaveeksi vaan. En tiedä vielä. Sitten ollaanko me niinku tiputtu meidän tallin hepoilta? Niin mä oon tippunut Ressulta, Esalta ja Spotilta. Mä oon tippunut vaan Opelilta. Ja sitten seuraava kysymys oli, että ollaanko me menty kaikilla meidän tallin hepoilla. Mä oon mennyt kaikilla paitsi Pätkiksellä, jolla mä oon ollut aina liian iso. Pitkä.
Mä oon mennyt kaikilla paitsi Indillä. Sitten kokis vai Pepsi? Kokis. Ja tallin vaikeimmat hepat, kokis. Tallin vaikeimmat hepat. Bella, Toto, Spotti, Karsinas, Ville ja Indi. Indi X Ville ainakin mulle. Sitten mitkä on meidän lempikarkit? Niin. Mä en silleen syö karkkia, mutta jos nyt pitää valita joku ehkä salmiakki. Salmiakki ja laku. Ja suklaa välillä. Riippuu tilanteesta. No, suklaa on paras. Ja sitten, että ollaanko me käyty kisoissa ja missä. No me ollaan käyty vaan tallin sisäisissä ja leirikisoissa ja eikö Annikalla sano? Joo, mulla on ihan sama. Okei. Okay. Ja sitten meillä ei ollut oikeastaan enää muuta ja enää noita kysymyksiä ei kannata lähettää, koska me ei jakseta tehdä niitä postauksia enää. Tän jälkeen tulee vielä yksi sillain, kirjallisen postauksena, mutta sitten ei muuta. Noniin, heippa! Heippa!